Moikka ja tervetuloa uudelle videolle Uuteen-Seelantiin. Mä oon vähän vaihtanut maisemaa. Lensin tossa sunnuntai-maanantai yönä tänne Melbournesta Christchurchiin ja mun kaveri Niina tuli hakemaan mut suoraan kentältä. Mentiin kattelemaan auringonlaskua beachille ja kaikkea. Me oltiin pari päivää Christchurchissa ja nyt me ollaan lähdetty ensimmäiselle roadtripille. Me ollaan tällä hetkellä Kaikourassa ja siis arvatkaa mitä me just löydettiin. Teemme oikein tämmöisen itämaisen tai ilma on niin kylmä, että ei mennä koko se sulaa sitten Oikein, kyllä se kohta kuumenee. Täällä on siis lenkin jälkeinen ruoanlaittosessio menossa. Kattokaa nyt näitä maisemia. Toi lenkki oli ihan sairaan kiva. Paljon meillä kesti siinä? Joku muutama tunti? Ehkä 4 tuntia. Mut meillä meni toisaalta aika pitkä aika niiden hylkeiden kanssa siinä alussa. Mutta oli ihan sairaan kiva kävely. Niin semmoista vaihtelevaa maisemaa. Oli tosi hauska kävellä. Kaikoura on erittäin jees. Suosittelen. Mentiin tänään Kaikourasta Castle Hilliin. Täällä on tämmösiä mielettömiä limestone kivimuodostelmia. Tää on aika tämmönen spessupaikka. Tällä lailla mä sanon 2002, että tää on tämmönen Spiritual Center of the Universe. Tää on tämmönen luonnonkivien muodostelma. Näyttää vähän vanhalta rauniokaupungilta, ei oo. Mutta ihan niinku ekat maarit, jotka tänne on eksynyt, niin on tätä käyttänyt sit vähän niinku suojana ja levähdyspaikkana, kun on metsästänyt sitten apaja käsittääkseni. Mut tosi makee, upeat kivimuodostelmia ja mielettömät vuoret tässä ympärillä. Et kyllä niinku siellä on vähän. Täällä ollaan jossain Vaikiririssä, ei mitään tietoa. Joku tämmönen joki meillä täällä taustalla on ja ruoanlaitto otettiin täällä tämmönen leiripaikka. No mitäs siellä teet? Mietin tällaista kasvispohjaa. Castle Hillsistä me ajettiin vielä sitten takas Christchurchiin ja lähdettiin sieltä sitten viimeiselle roadtripille ennen kuin Niinan tarvitsi lähteä jatkamaan matkaa Pohjoissaarelle. Ja me lähdettiin Akaroaan tonne Niemimaalle. Akaroasta sanotaan, että se on niinku vähän ranskalainen kaupunki, koska se on ollut aikoinaan pieni semmonen ranskalainen siirtomaa-alue. Mutta mun mielestä me oltiin kyllä ennemminkin Naantalissa kuin missään Pariisissa, koska sieltähän löytyi muumitalo. Mutta ainakin tienviittoja ja paikkojen nimiä siellä oli ranskaksi, että jonkunlaista ranskalaisvivahdetta sieltä tosiaan löytyy. Ja siellä oli tosi suloisia taloja, pieni majakka ja sitten me käytiin siellä vuorilla vähän vaeltelemassa ja sieltä oli kyllä upeat näköalat. Ei käyty millään pitkällä reitillä, mutta kuitenkin.
Tonne ajaa Christchurchissa vaan jonkun vajaa 1,5 tuntia suunnilleen, joten todellakin jos oot siellä päin liikkeellä, niin kannattaa ehdottomasti käydä. Akaroan reissun jälkeen Niina piti tosiaan lähteä jatkaa matkaa Pohjoissaarelle ja mä jäin itse seikkailemaan sitä vielä etelään, joten siitä lisää seuraavalla videolla. Moi moi!